Kukvel kompisar. Tällä viikolla juhlittiin ruotsalaisuuden päivää. Pakkoruotsihan on joidenkin mielestä vastenmielistä. Mä sanon halloo. Miettikääs vähän, että kumpi kuulostaa kauniimmalta. Cd Sä särla vai västäräkki? Ushekta vai hä? Karula hegvist vai kojo? Niinpä. Skol och hurra. Siellä viisi, Suomen ruotsalaisuus. Suomessa on suomenruotsalaisia jotain 6 prosenttia ja RKP kannatus on nyt alle neljä. Miten voi olla? No sitä sopii kysyä. Kuinka täydellisen epäonnistunutta politiikkaa täytyy tehdä, että vaikka eletään eristäytyneenä Ankalammikossa, niin edes oma vähemmistöporukka ei aio äänestää? RKP on puolustautunut sillä, että hallitusvastuu on painanut. Että olkaa itse kaikkien kanssa samaa mieltä hallituksessa 40 vuotta putkeen ja katsokaa, pysyykö kannatus ylhäällä. Aina sanotaan, että kaksikielisyys on rikkaus. Ei ole, on köyhyys. Miksi meidän pitäisi osata ruotsia, kun sitä kielestä ei edes löydy termejä kuvaamaan meille kansakuntana tärkeitä asioita, kuten pekkaspäivät, perässä hiihtäjät, puukkohippaset, kalsarikännit, itsaribuumi ja manserok? So, so, Ruotsihan on maailman helpoin kieli. Jos siitä ei ole jäänyt mitään päähän, niin ehkä syy on oppiassa. Miettikää nyt, jos joku ei ihan vain asenteen takia olisi viitsinyt opetella uimaan. Niin aikuisena on ihan turha valittaa, että uiminen pitäisi kieltää ja uimakisoja ei saisi näyttää telkkarissa ja saunasta uimaan meneminen, niin se ei kuulu suomalaisuuteen. Ihan vaan, koska minä olen niin idiootti, että en ole itse opetella. Mitäs mieltä on Kari? Mitä ruotsinkieliset on ikinä tehneet suomalaisten hyväksi? Jos hurrit olisi passitettu maasta pois ja satoja vuosia sitten, niin eihän meiltä olisi jäänyt näkemättä yhtään mitään. Paitsi yliopistot, suomalainen teollisuus, Kalle Sipeliukset, Maamelaulut, Muumit, Oscar-palkinto, Linux-järjestelmä ja Angry Birdsit. Niin, ja itsenäisyys. Persuta vastustaa pakkoruotsia eniten. Jos jääräpäisyys ja kyvyttömyys tulla toimeen minkään puolueen kanssa on perussuomalainen hyve, niin RKPn henkinen majakka Jön Donner on tällä logikalla sydämeltään umpi perussuomalainen. Ihan totta, Mari. Donnerille on omistettu oma verpikin, Jörniä. Teuvomisesta, timomisesta ja jussimisesta en ole kyllä vielä kuullut. Enkä hissumisesta. Kukveltee, Lervo. Tikiluudikille alla tittarpo mei. Puhutteko näin hyvin ruotsia? Ja visst, du är så vacker flicka Kristin. Tänk på det att nästan 600 000 finländar tittar på oss. No, kieli hän on koko ajattelumme pohja. Eri kielillä puhuvat ajattelevat myös eri tavalla. Ruotsin kieli on sivistyskieli. On hyvä, että perussuomalaiset vastustavat pakkoruotsia. Siis koko heidän ideologiansahan perustuu ihmisen alhaisimpiin asenteisiin ja pelkoihin. Kaikki vieras on uhkaa. Jos perussuomalaiset pakotettaisiin opettelemaan ruotsia, heidän ajattelunsakin muuttuisi sivistyneemmäksi kielen myötä. Sehän olisi puolueelle itse murha.